Timotech Trading on firman nimi. Käytetään timotech.ee, eli Timotekeen. Muutamia vuosia ollaan Suomeen tuotu tavaraa. Viedään toki jonkun verran Ruotsiin ja myydään Eestiinkin, mutta pääsääntöinen asiakasryhmä löytyy Suomesta. Asiakassegmentteinä siinä on ne putkiurakoijat, rakennusurakoijat, maatalousyrittäjät ja autoliikkeet. Se idea, minkä takia niitä Suomeen tuodaan, on se, että se on se sama tuote, mitä Suomen tukuistakin saadaan ostaa ja hinta vaan on pikkusen kohtuullisempi. Eli Baltiassa tukkuliikkeiden kate on huomattavasti pienempi kuin Suomessa ja Timotech taas koittaa omassa liiketoiminnassaan pelata mahdollisimman pienillä kuluilla, niin silloin pystytään tarjoamaan asiakkaalle sitten kilpailukykyinen hinta. Miinuspuolena tietysti on se, että tuotetta ei pystytä toimittamaan yleensä seuraavaksi päiväksi niin kuin Suomen tukut pystyy. Pikkusen opettelee ennakointia, niin sillä pystyy vuositasolla kyllä tuonne normaali putkiliike säästämään yhden ihmisen palkan verran. Ihan sama asia on sitten tietysti rakennustarvikkeissa. Siellä myös se ennakointi on niin kuin päivän sana ja sitten meidän tehtävä on hoitaa se pikkusen edullisemmin kuin suomalaiset liikkeet sen pystyisi asiakkaille hoitamaan. Ja näiden perustarvikkeiden lisäksi sitten, niin vaikka meidän slogani onkin, että edullisemmin Eestistä, niin tokihan me tuodaan paljon muualtakin tavaraa. Että esimerkiksi isoja lämpöpumppuja, ihan räätälöitynä ja sitten tietysti pulkkitavaranakin niin tulee Slovakiasta semmoiselta Vamak-nimiseltä valmistajalta. Ja me ollaan oltu jo 4 vuotta itse asiassa heidän Baltian sekä Suomen niin maahantuoja. Pystytään tarjoamaan sieltä lähinnä niin kuin taloyhtiökokoisia ja tämmöisiä niin kuin maatalouteen niin isojen sikaloiden ja eläinkohteiden niin lämmitysjärjestelmiä ja isoja lämpöpumppuja. Jos tarvitaan pieniä lämpöpumppuja, niin sitten ne tuodaan Eestin tukkureilta ja silloin ne ei ole Vamak-merkkisiä. Rakennuspuolelta löytyy myös useita edustuksia, eli esimerkiksi kaikki metalliovet, paloovet, lasipaloovet ja sellaiset, niin ne tulee Sakumetallilta. Nosto-ovia, joko ihan perusnosto-ovet tai sitten teollisuuskäyttöön, niitä tulee Hansadoorilta. Ja kaikki saadaan totta kai mittatilaustyönä. Ja sitten uutena tuli nyt 2016 vuoden alusta ikkunat, lasitukset, kaikki oikeastaan mihin lasia voidaan kuvitella, niin sen puolen asiat ja ne tulee tällaisilla PVC-rungoilla, eli ei Suomessa niin tuttua juttua. Erittäin energiatehokkaita ja viimeisteltyjä ratkaisuja, sen lisäksi edullisia. Eli jos sulla on autokorjaamo, niin käytetään esimerkiksi mobiilinöljyä ja jotain määrättyä ESPtä. Sitähän kuluu koko ajan ja se on sulla siellä pistoolissa olemassa, niin se on aivan sama, että mistä se tulee, tuleeko se sulle Suomesta vai Puolasta vai Eestistä. Ja meidän tehtävä on hoitaa se sulle Eestin kautta pikkusen edullisemmin kuin sen saisit Suomesta tai Puolasta. Timotechin liikeidea, niin pyritään tuomaan asiakkaille samaa tavaraa, mitä ne tälläkin hetkellä käyttää, niin edullisemmin. Eli meidän idea on kilpailla hinnalla. Tuote on sama kuin minkä se muutenkin ostaisi, mutta saataisiin sinne asiakkaan viivan alle jäämään enemmän tulosta.